Joo, eli terve vaan kaikille jälleen. Ja niin kuin näkyy jo videon nimestä, niin tällä kertaa tosiaan mun olisi tarkoitus käynnistellä tätä fiestaa tästä. Sehän käynnisteltiin jo silloin aiemmin, mutta valitettavasti multa se videopätkä tästä tämän fiestan ensimmäisestä käynnistymisestä katosi kokonaan. Joten nyt olisi sitten tarkoitus käynnistellä tämä vielä uudestaan viimeisen kerran, ellenkö mottia aletaan ottamaan irti tai muuta siitä purkamaan ympäriltä vielä kun se on käyttökunnossa. Eli viimeksi tosiaan vuoti tuolta yhdestä bensaletkusta, mutta mä justiin vaihoin sen sinne. Ja sitten mä laitoin tähän nyt tämän bensaletkun, se menee tuonne bensapumpulle. Niin mä pistän tähän nyt kanisterin ja sitten kaapeleilla tuohon noin akun. Ja sen jälkeen sitten yritetään käyntiin. Ja varmuuden vuoksi niin mä tiputan tonne kaasariin pikkasen bensaa ihan ekaillen kun lähden yrittämään. Joten mä pistän nyt tuohon bensat ja akun kiinni ja eiköhän yritetä sitten käyntiin. Näkyisiköhän tuolla vielä. Pikkasen jo hörähteli käyntiin, mutta ihan niinku viime kerrallakin, niin täällä meinaas tuo virtalukko pikkasen ruveta savuamaan. Se ei nyt näy, mutta haisee kyllä aika selvästi tuo, että startti, tai siis tämä virtalukko kyllä nyt haisee, että vähän huolestuttava asia sinänsä, mutta onneksi tuossa toisessa on tuo kummiskin ehjän, mutta kokeillaan nyt. Kyllä se vähän lupaa. Annetaan vähän sen sille ryyppyä. Vähän sen niinku rupeaa paukkumaan Tai yskii enemmänkin. No niin. Tuokin lopetti savuamisen nyt. Pitää tarkkailla sitä, ettei satu minkäänlaista vahinkoa. Pistetään ryyppy pitää sen hyvin käynnissä. Onko täällä kaikki okei? Mitään hälyttävää ei ainakaan heti näy. Pistetään tuo kansikin tosta nyt kiinni, kun se käy mukavasti. Pakoputki ei ainakaan vuoda, sen huomas heti. Kuinkahan paljon siellä vielä bensaa riittää? Mukavasti se kyllä käy. Todella tasaista käynti. Tuo bensamittari kanssa näyttää, että bensaa olisi tankissa, mutta
Sinne päin en uskalla kyllä noita bensalinjoja suoraan vetää. Se luultavasti on roskaa siellä niin paljon sitten siellä tankissa, että ei viitti vetää kaasaria tukkoon. Sieltä loppui nyt bensa. Turhaa yritelläkään enää käyntiin. Mutta nätisti käy. Eiköhän näillä käytöillä nyt ole sitten varmistettu se, että tää kone kyllä on ihan kelpoinen tuonne vaihtomoottoriksi. Ja varsinkin kun mä sitä aiemmin jo käytin pikkasen enemmän, niin siinä sitten nähtiin hyvin, että hyvin käy ja kaikki on ok. Voi hitsi, onkohan täällä muuten vettä täällä. Täällä on pakkastanut vähän viime yön. No siellä on varmaan 25-75 seokset pitää tyhjäillä se. Ellen kuin ihan kylmät kelit kerkeää tulemaan. Mutta tämmönen pikku kevennys tähän väliin. Tämän auton käynnistely tosiaan, kun se video multa katosi, niin tässä oli nyt sitten siitä pientä klippiä. Mutta näillä mennään taas sitten eteenpäin ja seuraavaan jaksoon. Moi moi!